Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kuulijat, kiitokset mahdollisuudesta puhua tästä Suomen tulevaisuuden kilpailukykytekijöistä ja otan heti pari koppia tästä puheenjohtajan avauksesta. Ensinnäkin, mitä tulee insinööriosaamisen merkitykseen meidän viennissä ja teollisuuden kilpailukyvyssä ja tavallaan niistä haasteista, joita globalisaatio on Suomelle ja suomalaisille yrityksille asettanut, niin monesti ne nähdään niin kuin aika tummina pilvinä, mutta viime aikoina aivan erityisesti itse olen törmännyt siihen, että sanotaan, että tässä globalisoituneessa maailmassa suomalainen insinööriosaaminen on niin kuin kurssissa, nousevalla kurssilla, koska monissa maissa, Kiinassa, Intiassa, jonne yritykset ovat menneet, niin alkuun ehkä se palkkataso oli alempana, mutta tänä päivänä palkkatasot ovat jo sellaisia, että monissa näissä maissa kiinalaisen tai intialaisen palkkapyytti on korkeampi kuin Suomessa toimivan suomalaisen insinöörin. Eli tämän tyyppinen kehitys on käynnissä ja suomalainen insinööri on vielä hyvin uskollinen, että siellähän helposti vaihdetaan työpaikkaa aina paremman palkan perässä. Eli tässä mielessä varmasti näkymä on niin kuin valoisampi kuin ehkä muutamia vuosia sitten. Toinen asia, jonka kopitan, oli tämä kehitysyhteistyö. Nimittäin siinä on toivon mukaan tapahtumassa myönteistä kehitystä. Ja kerron tämmöisen tosi tarinan aikana eduskunnassa ollessa, niin olin sellaisen valiokunnan jäsen, jolle kuuluu suomalaisen kehitysavun valvonta. Ja Mosambik on maa, jota Suomi on vuosikymmeniä avustanut. Teimme matkan sinne ja juuri tämä, että raha menee suoraan maan hallitukselle. Meillä on semmoinen oppi ikään kuin, että koetaan, että Suomen valtio avustaa suoraan Mosambikin valtiota ja kun tiedetään, että kyseinenkin maa on ylikorruptoitunut, mutta joka tapauksessa siellä oli tehty tarkistus. Oli tarkoitus, että sillä suomalaisella rahalla koulutetaan paikallisen opetusministeriön henkilöstöä. Ja kun tilintarkastajat menivät paikalle ja tarkistivat, että millä tavalla henkilöstö on koulutettu, niin ilmeni, että ei mitenkään. Raha oli käytetty kyseisen opetusministeriön pääjohtaja ja varapääjohtajan lasten Yhdysvaltojen stipendin jäsenmaksuihin, vuosimaksuihin. Ja tämän vuoksi itse olen voimakkaasti ajanut sitä, että meidän pitäisi entistä enemmän huolehtia siitä, että viedään myönteistä, positiivista kehitystä vaikkapa uusiutuvaan energiaan tai vesihuollon tai whatever, jolla saadaan pysyvä ikään kuin elinolosuhteiden parantaminen ja tiedetään, mihin se raha käytetään. Ja nyt on Heidi Hautala niin kuin ekan kerran näyttänyt niin kuin vihreätä valoa, että Suomi, esimerkiksi Tanska tekee hyvin systemaattisesti näin. Mitä pahaa siinä on, että sinne viedään yritysten osaamista ja osa siitä ikään kuin siitä kehitysavusta menee sille suomalaiselle yritykselle. Ja tämän verran mekin voitaisiin olla itsekkäitä ja siinä mielessä, että varmistaa, että se raha menee siihen tarkoitukseen, mitä on ajateltu. Mutta tähän aiheeseen suomalaisen teollisuuden ja tulevaisuuden kilpailukykytekijät, pahoittelen sitä, että lähtökalvoissa ei kauhean aurinkoista sanottavaa ole. Siinä mielessä, että viime vuodet ovat olleet aika haastavia suomalaiselle elinkeinoelämälle, mutta yritetään sitten alustuksen loppupuolella katsoa sitten myöskin mahdollisuuksia. Ja jos katsotaan tätä lähtötilannetta, niin jos katsotaan vasenta palkkia, valitettavasti tämä on fakta investointien osalta. Viimeinen meidän investointikysely kertoi sen, että investoinnit ovat aika matalammalla tasolla kuin vuosikausi. Ja tämänhän te tiedätte varmasti oman työnne kautta hyvin. Työpaikat vähenevät ja työttömyys ei sinänsä kasva, koska Suomi ikääntyy Euroopassa nopeinta vauhtia. Tämä on ehkä yksi semmoinen tämmöisen näköharhan aiheuttava. Suomeen ei tule jättityöttömyyttä, vaikka työpaikat vähenevät, koska väestö ikääntyy. Meidän kansainvälinen kilpailukyky on heikentynyt ja tämä talousnäkymä on sumea ja hämärä. Ja se tietysti johtuu pitkälti tästä eurokriisistä ja Euroopan vaikeuksista. Kukaan ei pysty sanomaan, että tuo eurokriisi ratkaisi kovin nopeasti. Pikemminkin ennuste on, että se tulee vaatimaan monta vuotta. Sitten kun katsotaan oikealla puolella, niin ajatellaan rahoitusmarkkinoita, rahoitusjärjestelmää, joka on luonnollisesti elinkeinoelämän verisuonisto. Ensinnäkin Suomi on Euroopan pankkikeskeisin maa, eli meillä pankkien rooli rahoituksessa on aivan keskeinen. Onneksi meidän pankit, suomalaiset pankit, ovat eurooppalaisiin nähden varmasti Euroopan parhaita, läpäisevät kaikki stressitestit, mutta on selvää, että Basel III, pankkiverot tai suunnitelma transaktioverosta, niin ne totta kai ovat jo tällä hetkellä kertovat karua kieltä siitä, että vakuusvaatimukset ovat koventuneet ja rahoituksen saanti on vaikeutunut.
Eräs seikka on myöskin haaste, on tämä listautumisten puute. Suomessa juurikaan uusia listautumisia ei ole tapahtunut pörssiin, ja pörssi on kuitenkin se kanava, josta haetaan rahaa kasvulle, ja tämä on ilmeinen haaste meille. Edelleen vähäinen määrä varhaisen vaiheen pääomasijoittajia, toki niitä on, ja nyt tällä bisnesenkelivähennyksellä, joka on parhaillaan Euroopan unionin komission ikään kuin hyväksyttävänä, mikäli se otetaan käyttöön, että tietyn osan sijoituksista saa vähentää muussa verotuksessa toivon mukaan kannustaa, koska näitä me tarvitsemme. Kun pankkirahoitus on niin kuin ikään kuin haasteessa, niin tarvitaan yksityistä pääomaa, ja siihenkin liittyen joukkovelkakirjamarkkinoiden kehittäminen myöskin PK-yritysnäkökulmasta. Mutta näitä karuja faktoja, nämä on niitä asioita, joita me joudumme tuon Hakaniemen kanssa vääntämään, ja siellä ei ehkä samaa ymmärrystä ole. Eli me olemme menettäneet vientimarkkinaosuuksia 2000-luvusta lähtien. Meillä on ollut 2 isoa rakennemuutosta, ensiksi Metsä ja sen jälkeen sitten Nokia, ja se näkyy tietenkin meidän vientituotteissa, eli kalliimpien vientituotteiden määrä on vähentynyt ja arvo on vähentynyt, ja se näkyy tässä. Toisaalta Saksa on tehnyt erittäin määrätietoista työtä oman kilpailukykynsä parantamiseksi. Siellä oli tämä Hartzin 10-vuotinen ohjelma. Aikanaan Schröder asetti tämmöisen henkilön kuin Hartzin tämmöiseksi selvityshenkilöksi, joka teki sen ohjelman, ja sen saksalaisen kilpailukyvyn palauttamisen ja vahvistamisen ohjelman ydin on se, että saksalaisissa työehtosopimuksissa on tämä toisin sopimisen mahdollisuus. Sitä käytetään työehtojen ja työaikojen soveltamiseen. Ja tämä on myös meidän viestimme Hakaniemeen, että meillä pitäisi olla parempi mahdollisuus reagoida yritystasolla näihin muutoksiin. Eli yrityksissä tiedetään parhaiten, miten pystyttäisiin joustamaan työajoissa ja tehdä niitä järjestelyitä. Toki monissa yrityksissä niin tehdään TESeistä riippumatta, mutta meistä se pitäisi viedä läpi linjan. Eli markkinaosuuksia on menetetty. Silloin kun meillä oli tuottavuuden kasvu oli korkeaa, niin silloin se tuottavuuden kasvu jossain määrin peitti allensa palkankorotukset, mutta nythän meillä on tuottavuus suoraan sanottuna romahtanut hyvin pitkälti tämän sähkö- ja elektroniikkateollisuuden taantuman myötä, niin se korostaa tavallaan palkkojen merkitystä. Kasvuyritysten määrä Suomessa ei ole moniin muihin maihin nähden niin kuin riittävä, ja tämä on tietysti myöskin niin kuin näissä päätöksissä tärkeänä kriteerinä, että kannustaa yrityksiä kasvuun, ja toinen puoli on se, että kyllähän meidän vienti lepää edelleenkin aika lailla samojen yritysten varassa tai niiden jälkeläisten varassa kuin vuosikymmenet sitten. Eli semmoisia niin kuin isoja vientiyrityksiä ei ole juurikaan syntynyt. Eli vienti Suomen osalta painottuu hitaan kasvun markkinoille, edelleenkin EU-hun menee yli puolet, ja kun eilenkin katsottiin vähän maailmantalouden ennusteita eräässä kokouksessa, niin Euroopan osalta liikutaan jossain prosentin lukemissa lähivuodet. Yhdysvallat on karkeamassa suhteessa Eurooppaan, ja se kai johtuu hyvin pitkälti myöskin tämän shale gasin merkityksestä, eli Yhdysvaltojen koko energiakuvio on muuttumassa, ja he tällä houkuttelevat teollisuutta takaisin Yhdysvaltoihin, ja todennäköisesti onnistuvatkin. Ja meillä se kuitenkin painottuu Eurooppaan. Toki meillä on tähtiä, koneet ja niin edelleen, jotka hakevat nimenomaan kehittyviltä markkinoilta, mutta edelleenkin Euroopassa on iso osuus. On hävitty Ruotsille ja Saksalle aivan erityisesti johtuen tästä kilpailukyvyn haasteesta. Toi jo tuli todettua tuon korkean teknologian osalta. Ja mikä sitten on syönyt kilpailukykyä, niin yksikkötyökustannukset, niin kuin puheenjohtaja tuossa avaussanoissakin totesi, energia- ja logistiikkakustannukset. Nythän meillä on se iso tämmöinen haamu, jonka nimi on rikkidirektiivi, joka astuu voimaan 2015, joka lyö ennen kaikkea Suomea, niin meidän vientiä kuin tuontia kallistuvan polttoaineen. Sinänsä myönteisen asian, eikö niin, puhdistuva Suomenlahti ja Itämeri, mutta se, että meille tulee tämmöinen kilpailuhaitta, koska Suomi on saari ja kaukana, ja tämän osalta nämä kompensaatiotoimet on vielä riittämättömiä. Tokihan hallitus on panostamassa LNG:hen, toki hallitus on myöntämässä rahaa rikkipesureihin, mutta siitä huolimatta se tuo ison hintalapun. Arvioidaan, että noin 400–600 miljoonaa vuositasolla, aivan erityisesti tietysti metsäteollisuudelle. Ja Suomi ei houkuttele investointeja verrattuna vaikkapa Ruotsiin. No mistä sitten haettaisiin kasvua?
niin tietenkin on sanottava, että hallituksen päätös alentaa yhteisövero 20% oli rohkea ja reipas. Ja sillä Suomi menee Euroopan yhdeksi alhaisimman yhteisöveron maaksi. Mutta on tietysti paljon yrityksiä, jotka sanoo, että ei tämä nyt juuri meille ihan hirveästi vaikuta, ja aivan erityisesti pienten yritysten osalta. Mutta totta kai tämä tietysti myöskin vaikuttaa myönteisesti esimerkiksi osingonjakomahdollisuuksiin ja toisaalta kun mietittiin äsken sitä Suomen pankkivetoisuutta. Ja osinkoverouudistuksen osalta niin varmasti on mielipiteet jakautuvat, eli joidenkin mielestä erityisesti silloin, jos on vahvan kasvu ja vahvan pääomaomaava, niin se varmasti on myönteinen, mutta erilaisiakin näkemyksiä on olemassa. Tutkimus- ja kehitysverokannustin poistetaan tässä yhteydessä ajan myötä. Yksi semmoinen hyvin mielenkiintoinen asia on se, että millä tavalla innovaatioita Suomessa verotetaan. Eli näiden, niin kuin voisiko sanoa, innovaatioiden, royaltien, patenttien, erilaisten tekijänoikeusmaksujen niin kuin merkitys on tässä globaalimaailmassa kasvanut. Ja kun ajattelette, että esimerkiksi oli se semmoinen tutkimus Pekka Ylä-Anttilan, kun Missä arvo syntyy, en tiedä, on varmaan aika monelle tuttu. Senhän jännä havainto oli, eli ne tutkivat Nokian kännykästä, että kännykkä, joka oli valmistettu Kiinassa ja myyty Yhdysvalloista. Siis Kiinassa tehty ja myyty Yhdysvaltoihin, paljon tuli Suomeen, niin 39% tuli Suomeen. Ja miksi tuli Suomeen? Koska siihen kohdistettiin siihen kännykkään suomalaista suunnittelua, suomalaista laatua, lakipalvelua, whatever, siis kaikkia näitä lisäarvopalveluita. Eli tämä todistaa, että näiden merkitys on kasvamassa ja tällä alalla jo verokilpailu on realiteetti. Hollanti on alentanut oman näiden patentti- royaltitulojen verotuksen muistaakseni 8%, Saksa 14%. Ja tällä on merkitys, kun globaali yhtiö miettii, missä sillä on T&K tai missä sillä on pääkonttori. Eli tämä niin sanottu verosuunnittelu niin on realiteetti. No hyviä asioita on myös tämä kasvurahoitusohjelman perustaminen, 30 milliä teollisuussijoitukselle ja 20 milliä Tekesille. Tuntuu, että hei, että aika pieniä summia, 50 miljoonaa vuodessa, mutta kun idea on, että siinä on 60% tulee yksityistä rahaa, kun paatte 50 miljoonan kaveriksi sitten 6-70 miljoonaa yksityistä pääomaa ja kerrotte sen 4 vuodelle tai 4 vuoden ohjelma, niin mennään jo 500 miljoonaan ja siinä on tietysti luonnollisesti kohteena vahvan kasvun yritykset, cleantech-yritykset ja niin edelleen. Ja tosiaan niin tämä pääomasijoitusten verokannustin oletettavasti saadaan voimaan, ja siinähän on siis tosiaan kysymys siitä, että kun teet pääomasijoituksen yritykseen, niin saat sitä 50% vähentää muista pääomatuloistasi. Tässä on tämän uuden osinkoveromallin listatun ja listaamattoman osalta, ja voi sanoa, että ehkä se kritiikkipuoli kohdistuu nimenomaan tuonne listatun puolelle, että kun sanoin, että Suomessa listaamisia on liian vähän, ja toisaalta edelleen se vanha haaste, että meillä on rahaa paljon talletuksissa, ja jos me pystyttäisiin sitä paremmin kannustamaan niin kuin osakesäästämiseen, niin sillä olisi tietysti suomalaisen kasvu- ja suomalaisen osakeomistamisen kannalta myönteinen merkitys. Mistä tämä kasvu syntyy? Joustavat työmarkkinat ja tietenkin kilpailukykyiset työmarkkinat. Ja meillä oli tuossa muutama viikko sitten tämä niin sanottu tunnusteluvaihe, että voisiko Suomeen syntyä keskitetty tulosopimus, ja meidän mallimme perustui siihen, että mulle sanottiin, että ethän sä voi kuvitella onnistuvasi, jos tarjoat nollaa, että se on aika huono tarjous. Mutta meidän mallihan perustui siihen, että palkkataso olisi ollut äärimaltillinen, nolla tai hyvin lähellä sitä olisi tukenut työeläkemaksun jäädyttäminen tämän vuoden tasolle ensi vuonna, joka on siis yrityksellä 0,4, työntekijällä 0,4, eli vaikuttaa molempiin työvoimakustannuksiin ja ostovoimaa sitten palkansaajan näkökulmasta, ja sitten siihen olisi yhdistetty valtion puolelta inflaatiotarkistukset. Nythän ensimmäistä kertaa vuosiin verotus kiristyy. Niin nämä inflaatiotarkistuksilla olisi huolehdittu siitä, että verotus ei kiristy. Tämän kokonaispaketin yhteisvaikutus olisi ollut nimenomaan uusien työpaikkojen pohjalta 2 vuodessa noin 60 000 työpaikkaa. Ja kun esittelin tämän pääministerille ja valtiovarainministerille, pääministeri kysyi, että olette sitten esitellyt tätä Hakaniemelle. Sanottiin, että tämä on nyt meidän ja Hakaniemen ekonomistien yhdessä tekemä. Eli niillä nollakorotuksilla olisi parannettu kilpailukykyä, sillä työeläkemaksulla alennettu työvoimakustannuksia tai pidetty ne tämän vuoden tasolla,
ja sitten sillä inflaatiotarkistuksella huolehdittu kotimarkkinasta. Yhdistelmä olisi ollut aika kova, mutta ei vaan ollut nyt niin kuin riittävä paine päällä. Mutta sen lisäksi tarvitaan joustoa. Niin kuin sanottu, se on meidän ja tämän talon yhteinen viesti, että tarvitaan yrityslähtöisyyttä, tarvitaan joustavuutta ja että näitä tekstillisiä muutoksia. Että suomalaiset työmarkkinat on liian jäykät. Tarvitaan paremmin toimivat pääomamarkkinat sillä tavalla, että pankkien oheen kannustetaan yksityisiä pääomasijoittajia, tarvitaan piristyvää pörssiä ja niin edelleen. Tarvitaan tuottavia investointeja infrastruktuuriin. Energia on ollut semmoinen suomalaisen talouden driveri. Jos katsotaan tällä hetkellä olevaa investointikantaa, niin se on hyvin pitkälti energiainvestointeja. Eli tietysti isot jotka liittyy ydinvoimaan, mutta sen lisäksi ympäri Suomea erityyppisiä bioenergiaa ja niin edelleen. Mutta tuohon liittyy myös erittäin huolestuttava juttu. Olen nyt aika paljon yrittänyt selvityttää sitä, että meillä on Suomesta on tehty semmoinen valittajan unelmamaa. Eli Suomessa on hyvin helppo panna investointi jäihin erilaisilla valituksilla. Ja meillä on tällä hetkellä pelkästään ympäristölupakäsittelyssä 500 hakemusta, niiden keskimääräinen käsittelyaika on 4-5 vuotta. Se on käsittämätön aika, kun puhutaan, että miten saataisiin investointeja liikkeelle, niin meillä on suma. Ja ne investoinnit, joille on haettu lupia, niin niillä on luonnollisesti lähtökohtaisesti rahoitus olemassa. Ja tämä on niin kuin semmoinen asia, jossa tarvitaan monen ministeriön yhteistyötä, koska se on sanottava, että ehkä ympäristöministeriö ei riittävästi näe tätä problematiikkaa. Tarvitaan uusia menestystuotteita ja siihen tietysti innovaatiokoulutusjärjestelmä luo niin kuin pohjan. Tekes on varmaan monille teille tuttu. Tekesin rooli on entistä keskeisempi myös tulevaisuudessa ja tietysti yliopistot, ammattikorkeakoulut ja niin edelleen. Tehokkaasti hyödynnetty ICT. Tähän liittyy siihen, että kun nämä Nokian ikävät uutiset tulivat, niin silloin entisessä hommassa asetin Pekka Alapietilä vetämään tämmöistä, että mistä tehdään Suomen uusi niin kuin ICT-tarina. Pekkahan on, niin kuin tiedätte, niin sen Nokian unelmajoukkueen jäsen niiltä kultavuosilta ja tuo ohjelma valmistui. Ja sen ehkä keskeinen viesti on se, että ei ole mitään semmoista yhtä yksittäistä suuntaa, josta se uusi ICT nousee. Ja pikemminkin voisi ajatella, että ICT-hyödyntäminen esimerkiksi terveydenhuollossa, julkisessa hallinnossa, energiajärjestelmässä, älykkäät sähköverkot esimerkiksi on hyvä osoitus siitä. Eli että sitä ICT:tä sovelletaan. Mutta tämä on pitkä ja kivinen tietää ICT-aseman edelläkävyyden lunastaminen. Sitten tietysti tarvitaan avoimia markkinoita ja toimivaa kilpailua, ja tässä suhteessa esimerkiksi kilpailulait, hankintalainsäädäntö on uudisteilla. Ja ehkä semmoinen asia, joka nyt on parhaillaan hyväksyttävänä, niin myöskin liittyy mun vanhoihin hommiin, niin että kun kaikki julkiset hankinnat valtio kuntien pannaan yhteen, niin se on semmoinen 30 miljardia vuodessa. Ja tästä summasta on tarkoitus ohjata uusiin innovatiivisiin hankintoihin 1%, joka on 300 miljoonaa. Ja usein sanotaan, että puuttuu se eka kauppa, se eka referenssi, joka tarvitaan esimerkiksi vientiä ajatellen. Ja mä toivon ja uskon, että tästä 300 miljoonasta tulee uusi tämmöinen kasvusykähdys uusien innovaatioiden edistämiseen. Tiedä kuinka moni luki tämän Pohjoismaita imartelevan jutun Ekonomistista. Mäkin kun sain tuon lehden, että onpa hieno juttu, luin sen kirjoituksen. Kyllä, siinä kehuttiin Tanskaa ja Ruotsia. Että tämä supermodel olikin Tanska ja Ruotsi, ei niinkään Suomi. Mutta onhan meillä monenlaisia menestystarinoita. Meillä on huomenna esimerkiksi toimittajaseminaari ja siellä on Petteri Koponen puhumassa Supercellistä, joka on tämän viikon ja näiden päivien yksi tämmöinen menestyjäyritys. Liittyy nimenomaan tähän uuteen kasvavaan pelialaan. Sitten kun katsotaan, mihin ne työpaikat on syntynyt, vastaus on aika yksiselitteinen, eikö niin? Pieniin yrityksiin, pieniin ja keskisuuriin. Ja luonnollisesti Nokiat ja kumppanit ovat olleet niin kuin haasteissa ja osittain heidän työpaikkansa kasvaneet maailmalla silloin, kun sitä kasvua on tullut. Mutta täällä se salaisuus on ja siihen puoleen meidän pitää entistä enemmän kiinnittää huomiota, eikä vähiten varmasti täällä EK:ssakaan tai meidän liitoissa. Että herkästi meitä pidetään niin kuin suurten yritysten järjestönä ja se on tietysti ihan hyvä asia, mutta tietysti se näkökulma pitäisi olla nimenomaisesti PK-yritysten näkökulma. Tässä on mielenkiintoinen professori Pohjolan tutkimus. Ei ole tarkoituskaan, että tämä näkyy.
tässä on Suomi, Ruotsi ja Saksa ja tämmöinen suhteellinen kilpailuetu eri aloilla ja toi korkein sininen palkki kertoo, että Suomella on tämmöinen 9-kertainen suhteellinen kilpailuetu paperissa globaalisti. Ja tämähän nyt ei meitä yllätä. Mutta tuosta kuitenkin näkee, että yli 1 meneviä aloja Suomessa ei ole kauhean monta. Ja sitten kun otetaan Ruotsi, niin nähdään, että Ruotsin pylväät on vähän matalampia, mutta niitä on aika paljon. Ruotsilla on sellaisia aloja viennin puolella, vaatteet, huonekalut, musiikki, jota Suomella ei ole. Tämä selittää varmaan osittain Ruotsin menestystä ja myöskin siitä, että Ruotsi kestää iskuja paremmin, kun heillä on monta toimialaa. Meillä tuli ensiksi metsä, sitten Nokia ja luonnollisesti se sitten niin kuin heiluttaa koko maata. Tässä viestini, ja tietysti tärkeää on myöskin se, että talous ei ole pelkkiä näitä numeroita, vaan se on myöskin niin kuin tahtoa ja spirittiä, ja meidän pitäisi pystyä kääntämään Suomessa tämä mieliala niin kuin positiivisemmaksi, koska osa on myöskin sitä, että miten asiat nähdään. Mä uskon, että tämä yhteisöveron alennus voi olla yksi sellainen tekijä, mutta että kaiken kaikkiaan pitäisi päästä semmoisesta kierreilmiöstä. Ja tähän ehkä loppuun voi tämmöisen kevennyksen kertoa, että kun on erilaisia teorioita, että miten taantuma syntyy. No nyt on tietysti faktapohja, että se oli euron kriisi, joka synnytti tämän taantuman, mutta on erilaisia muitakin teorioita. Ja tämä teoria kertoo valkoisesta miehestä, joka muutti Intiaanikylään asumaan, ja talvi oli tulossa ja mietti, että paljonhan tarvitaan halkoja. Meni päällikön luokse, että minkälainen talvi tulee. Päällikkö sanoi, että tulee kylmä talvi. Mies meni teltalle ja alkoi halon tekemiseen ja mietti, että onkohan tämä riittävästi. Meni uudelleen päällikön luokse, että kuinka kylmä. Sanoi, että tulee tosi kylmä. Ajattelin, että no ei ne riitä, pitää hakata lisää. Ja meni 3. kerran kysymään, että kuinka kylmä tulee. Päällikkö sanoi, että tulee ennätyskylmä talvi. Valkoinen mies kysyi, että mistä sen tietää. Päällikkö sanoi, että siitä, kun valkoinen mies tekee niin paljon halkoja. Ja onhan tässä taantumassa, te jos ketkä tiedätte, te teette paljon suunnittelutyötä, että kun se yksi tilaajista tai rahoittajista rupeaa empimään, sanoo, että hei, jäädytetään homma, ja niin se menee keilana niin kuin lävitse. Että meidän pitää nyt saada tämmöinen läpimurto aikaiseksi, ja onhan meillä paljon vahvuuksia ja menestystekijöitä, mutta että pelkillä kavereiden avulla, eli niin kuin suhdanteen muuttumisella Suomi ei selviä, vaan me tarvitaan myös omia määrätietoisia kilpailukykyä parantavia tekoja. Kiitoksia.